Piip. Heippä hei kaikki ihanat örvelöt Indigo Ilves Tarotista. Me katseltais kortteja nytten toukokuun lopulle. Ja, eli tämä on kaikille elementeille ja merkeille yhteinen. Ota se, mikä resonoi, se tiedät, mitkä viestit on tarjottu sulle. Ja universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Otetaan tästä. Tämä voi olla toukokuun loppuun, ensi kuun alulle. Joillekin näitä asioita on saattanut jo tapahtua. Lähdetään katselemaan, eli paluu jumalattaren luontoon. Kenellä jumalattarella on meille viestiä? Nyt tuli sieltä. Heti! Ilmattarella. Ja sehän mulkoilla on täältä. Lämpimät suosittelut kaikille tästä. Eeva-Maria Leino ja Tytti Leivon paluu jumalattaren luona. Tässä on kirja, nuo kortit tulee mukana. Aivan upeutta. Tuosta. Ilmatar. Luomisvoima, luovuus. Kärsivällisyys ja luottamus. Mitä Ilmatar opettaa? Ilmatar muistuttaa voimakkaasti siitä, miten luominen voi joskus olla valtavan pitkä ja raskas taival. Ilmatar odotti yli 9 vuotta poikansa syntymää ja odotus toden totta palkittiin. Joskus saamme upean vision tai unelman, joka on kuin pieni alkio sisällämme. Malttamattomuus ja kärsimättömyys haastavat odottajaa ja välillä tuntuu siltä, että haluaisi heittää kirveen kaivoon kokonaan. Tahtoisi perinpohjaisesti vain luovuttaa viime metreillä. Juuri kun on odottanut ja odottanut, kasvattanut ja vaalinut sisällään ihmeellistä ja uutta asiaa, turhautuminen yrittää viedä voiton. Vahvaa tällaista sauvojen ysin energiaa. Ilmattaren viesti onkin se, ettei kannata luovuttaa, vaikka kuinka tuntuisi siltä, että se olisi helpoin tie ja löytäisit 100 hyvää syytä sille, miksi olisi parasta antaa olla. Odotus palkitaan aina, niin mytologiamme taruissa kuin tosielämässä. Joskus elämässä on myös ajanjaksoja, jolloin tuntuu siltä, että mitään ei tapahdu ja että kaikki muut ympärilläsi luovat toinen toistaan kauniimpia ja kekseliäämpiä projekteja. Tällaisina aikoina, kun luovuus ja luominen ovat elämässäsi seisahtuneessa tilassa, voi sisimmässäsi todellisuudessa olla kehittymässä jotakin sellaista, mitä et olisi ikinä osannut aavistaa. Saatat vahingossa luoda jotakin, mitä et olisi kyennyt rationaalisella mielelläsi ikinä piirtämään ajatusesi luonnosvihkoon. Ilmatar muistuttaa sinua luottamaan elämään. Vahvaa sauvojen ysin fiilistä tässä, eikö totta? Eli luominen voi olla joskus hidas ja joskus tosi turhauttava prosessi. Ja jos on sitä fiilistä, että mitään ei tapahdu, niin asioille pitää joskus antaa sitä aikaa muhia siellä. Ja me tarvitaan kaikkia niitä syklejä. Katsotaan tosiaan taas tästä The Wild Unknown tarotpakasta. Me tarvitaan näitä kaikkia syklejä. Meillä on luontokaan ei kukoista ja synnytä uutta jatkuvasti. Välillä on syksy, välillä on talvi. Mitä viestiä toukokuun loppuun? Toukokuu 2023. Onko mun ääni hassu? Onko se lähdössä taas pois? Musta tuntuu, että ääni on vähän kehä. Mitä viestejä toukokuun lopulle? Arvioille. Mä näin tänä aamuna ketun ikkunasta. Ja ketun viestihän voi olla hienosti yhteenpuristettuna sellainen, kun
Sopeutuminen vallitseviin olosuhteisiin on elintärkeää menestyksen kannalta. Niin mä sen viestin tulkkasin. Eli mitkä ne olosuhteet on, jos on ne olosuhteet sellaiset tällä hetkellä, joillakin, että mitä ei tapahdu tai turhauttaa. Miekko jonkun tuonne pakan pohjalla, joo. Tai turhauttaa, niin hyväksyä se sekin. Miekkojen kutonen pakan pohjalla hallitsijatar luovaa Son of Sword, eli miekkojen poika, eli tämä edustaa miekkojen ritaria. Ja Daughter of Pentacles, eli lanttien tytär, eli hän on lanttien lähetti. Saisi me miekkojen lanttien. Sateenkaari. Meillä on kaksi sateenkaarta täällä. Eli se helpotus, se myrskyn jälkeen tuleva autuus. Miekkojen kutonen puhuu siitä etenemisestä. Meillä on ollut miekkojen kutosta. Me ollaan puhuttu tästä etenemisestä ja luomisesta yleensäkin. Se näköjään on taas vähän tässä teemana. Mutta tämmöisen synkän rankkasateisen jakson jälkeen se helpotus on tulossa. Tyyneys ja se rauha. Ja tämä nyt meinaa taas sitä etenemistä. Onko se sitten mielentila tai emotionaalinen tila, missä me päästään siihen rauhallisempaan, seesteisempään paikkaan? Vai onko se sitten jotain fyysistä, oikeasti fyysistä? Me puhuttiin tästä muuttoliikkeestä, että siellä tosiaan on ollut muuttoliikettä. Nytkin mä pyysin teitä kertomaan, että onko ihmiset muuttanut, paljon liikkunut paikasta toiseen ja oli. Ja on edelleenkin, täällä on tämä muuttoliike nyt vieläkin selvästi olemassa. Mutta tätä tämmöistä fyysistäkin muuttumista ja liikettä on. Mutta ennen kaikkea mä oikeasti näen tämän niin kuin tämmöisenä ehkä henkisenä siirtymänä. Hallitsijatar, hyvin samankaltainen kortti tämän ilmattaren kanssa, eli luojatar, maailman synnyttäjä. Ja siinä 9 vuotta, kun hän oli raskaana, niin siinä synnytystuskissa hän tuli vahingossa luonneeksi koko maailman. Niin muotoillut sen niissä kärsimyksissään. Eli se sauvojen ysin energia on siinä vahvasti, pitkä ja kivinen tie, mutta kuitenkin se päätös on näkyvissä jo. Hallitsijatar luo, synnyttää ja vetää puoleensa. Hän ei jahta asioita. Tässä on nyt taas, että tämä kettu on paljon mun mielessä. Eli vallitsevien olosuhteiden hyväksyminen ja niihin sopeutuminen. Hallitsijatar ei jahtaa mitään, koska se tietää, että jos hän yrittää jahdata asioita, mitä se sitten on, se kertoo siitä, että häneltä puuttuu se. Ja hallitsijattarelta ei puutu mitään. Hän houkuttaa sen kaiken luokseen, mitä hän tarvitsee. Täällä ollaan hirveästi luomisen kynnyksellä, uuden synnyttämisen äärellä. Keksitäänkö me oma itsemme uudestaan? Synnytäänkö me uudeksi jollakin tavalla? Synnytetäänkö me jotain uutta meidän elämään? Uusia vallitsevia olosuhteita. Miekkojen ritari. Tässä nyt on sitä liikettä. Eli jos tuntuu, että on oltu pysähdyksissä jollain tavalla, niin tässä on nyt se liike. Ja miekkojen ritari vaatii myös nopeata reagoimista asioihin. Nopeita, ehkä järkiperäisiä ratkaisuja, semmoisia älyllisiä päätöksiä tai ratkaisuja tai liikkeitä, mihin pitää reagoida nopeasti. Kettu puhui myös siitä oveluudesta ja sitten totta kai just sitten siitä olosuhteisiin sopeutumisesta ja niihin muuttuviin olosuhteisiin älyllisesti ja ovelasti reagoimisesta. Kaksosten kaudessa tosiaan ollaan nytten ja
kuka on nopeampi liikkeissään täältä kuin kaksonen. Me tarvitaan nyt kaikki tätä energiaa. Ilmatarkin tosiaan tuo meille tulohduksen sitä ihanaa kaksosen energiaa. Hyvää synttäriä kaksosille tosiaan. Ja Miekkojen ritari tuo sitä liikettä. Nopeita muutoksia. Nämä voi olla ihmisiä. Tämä voi olla joku ihminen, joka tulee äkkiä, tuo ehkä pyörteitä. Ja se voi olla semmoinen kaosmainen energia kanssa. Erityisesti jos se tulee tämmöisen pitkän tämmöisen kauden jälkeen, kun tuntuu, että mitään ei ole edennyt tai mitään ei ole tapahtunut. Mutta tähän oikealla tavalla reagoimalla, siitä tarjoutuu meille mahis taas kasvattaa uudet vallitsevat olosuhteet. Lanttien lähetti voi edustaa uutta työpaikkaa, asuntotarjousta, uutta taloa, uutta kotia, opiskelua, uutta suuntaa opiskelussa. Kuitenkin lanttien lähetti on aina valmis ja halukas oppimaan ja opiskelemaan uutta. Sillä on niin kuin kyvyt ja halu tehdä sitä ja pitkäjänteisesti. Tai sitä voi olla uusi ihmissuhde tai olemassa olevan ihmissuhteen, missä putsataan tavallaan sitä vanhaa energiaa, ehkä pysähtynyttä energiaa ja uudistetaan sitä. Puhalletaan siihen jollakin tavalla uutta elämää. Uusia olosuhteita. Tämä nyt on, mikä mun päässä pyörii. Täällä on hyvin feminiinistä tämä energia taas. Uusia olosuhteita. Tämä on ihana tämä pakka. The Wild Unknown. Tarot, mulla on se orakkelipakko ollut jo jonkin aikaa. Mä olemme katsottukin siitä, mutta nyt mä sain tämän mun kauden kuoleman tarot pakan kiinni. Lanttien tytär, miksi olet täällä? Käsi puutuu. Tauko. Joskus ne antaa otattaa itteensä vähän noin kortit. Tien siitä. Hallitsijattaren tarkentaa maljojen kuningatar. Rakkautta. Hallitsijatar on myös ehdoton rakkaus ja hän vetää puoleensa ehdotonta rakkautta, koska me vedetään puoleemme sitä, mitä me ollaan. Me vedetään puoleemme sitä, miten me reagoidaan niihin vallitseviin olosuhteisiin. Jos me reagoidaan niihin vallitseviin olosuhteisiin, oli se tilanne mikä tahansa, vaikka pula tai puute rahasta, työpaikasta, rakkaudesta, mitä tahansa, niin jos me ollaan tyytymättömiä siihen vallitsevaan tilanteeseen, me vedetään sitä puolemme. Jos me ollaan silleen, että multa puuttuu se, me vellotaan siinä, mulla ei ole sitä, mä tartten sen, miten mä saan sen, niin se on se, mitä me vedetään puoleen. Lisää sitä tuskailua siitä, että miten se puuttuu meiltä. Mutta jos me reagoidaan vallitseviin olosuhteisiin hyväksyen,
Eli silleen, että mulla on just nyt tässä hetkessä ok. Mä en just nyt kärsi, koska mun ei tarvitse välittää tulevaisuudesta, mitä on huomenna vaikka tai ylihuomenna, koska sitä ei ole olemassa. Ainoa oikea hetki on aina se nyt hetki tässä näin. Ja jos me hyväksytään nyt se tämä hetki niissä vallitsevissa olosuhteissa, niin me tullaan vetämään lisäpuolemme sitä, että me ollaan tyytyväisiä niissä meidän tulevissa nyt hetkissä. Tämä saattaa liittyä uuteen astumiseen, joka tapauksessa tämä liittyy uuteen astumiseen, uuden synnyttämiseen, okei, kaikki helpoten sanottu. Ja tänne liittyy isosti myös rakkaus. Rakkaus sitä kohtaan, onko se sitten ihmisten välistä ihan sama, mutta rakkaus sitä kohtaan, mitä sä teet tai mitä sä oot ja missä sä oot. Maljojen kuningatar puhuu hirveästi siitä omasta emotionaalisesta vakaudesta ja myöskin hoivasta ja parantumisesta, psyykkisistä kyvyistä myöskin. Miekkojen ritarin tarkentaa ylipappi ja sauvojen kymppi. Tämä oli sauvojen kymppi viimeksi, eikö ollutkin, kun mä olin tuossa pihalla tekemässä tuota tulkintaa. Eli tässä on nyt tämä sekamelska, kun kaikki kepit on levällään ja on takkusta ja solmusta. Tuntuu, että niitä on liikaa. Joku, mikä painostaa, turhauttaa, ehkä liikaa kiirettä, liikaa velvollisuuksia tai liikaa asioita nyt vaan täällä. Tuntuu, että siihen taaka alle väsyy. Se on vaan semmoinen tukkonen, jämähtänyt, kesto, raskas tila. Mutta miekkojen ritari tulee pyörittää sen ilman liikkeelle. Se voi tulla ihmisen hahmossa. Jollekulle tämä tulee ihmisen hahmossa. Onko tämä uusi tai vanha tuttavuus? Se saattaa vaihdella teillä. Jollekin tämä on vanhempi, maskuliini ihminen työn saralta. Se tuli vahvasti tässä nyt läpi. Mutta se tulee antamaan sulle jonkinlaista älyllistä haastetta tai jollakin tavalla haastamaan sua pois siitä jämähtäneestä energiasta. Mitä tahansa, mihin sun pitää reagoida nopeasti. Sulla ei ole aikaa jäädä ehkä hirveästi silleen harkitsemaan tätä, vaan sun pitää sopeutua. Ja ylipappi puhuu siitä luottamuksesta. Sillä on se yhteys siihen korkeampaan minään ja universumiin, Jumalaan luojaan, millä nimellä sitä halutaan kuttua. Ja hän on siinä johdatuksesta ja hän ymmärtää sen. Hän on johdatettu ja tässä on myös selkeys. Miekkojen ritari tuo myös sitä selkeyttä, miekat tuo mielen selkeyttä myöskin. Ja että sä kykenet tekemään tai reagoimaan tähän muutokseen tai tähän uuteen puuskaan, mikä se on. Että sä pystyt reagoimaan siihen oikealla tavalla. Sulla täytyy olla se luottamus siihen siunaukseen ja johdatukseen kunnossa. Että kun se hetki tulee, niin sä pystyt reagoimaan silleen pelkäämättä tai empimättä itsees luottaen. Että no nyt se on tässä. Uusiin muuttuviin, vallitseviin olosuhteisiin reagoiminen. Mä puhun taas sitä ketusta, mutta hän pystyy sopeutumaan ja ajattelemaan tosi nopeasti. Sinne puhutaan nyt vaistoista ja sydämestä. Meillä on maljojen kuningatarkin sydän totta kai, mihin se sydän meitä nykii. Ja sitten siihen täytyy reagoida vaistomaisen nopeasti. Jollekin tämä tulee ihmisen muodossa jollakin tavalla, jollekin tämä on vaan se joku puhuri, mikä tulee vähän työntämään asioita uuteen uskoon. Lanttien tyttären tarkentaa lanttien nelonen ja maljojen kasi. Eli aika
liikkua. Aika muuttaa perustukset, aika muuttaa tavallaan se status, missä sä nyt oot. Joillekin tämä liittyy ihan ehdottomasti jollakin tavalla työrintamalle, jonkinlainen muuttunut työn kuva tai asema työssä, mikä saattaa tuntua, kun sä tälleen sitä pohdit, se saattaa tuntua pelottavalle tai sulla saattaa olla epävarmuutta siitä, että osaatko sä tai handlaatko sä tai ootko sä valmis, mutta tää tulee ehkä niin äkkiä, että sulla ei ole aikaa jäädä pohtimaan sitä. Sulla täytyy olla myös halu jättää taakse se epäsopiva, epämukava, epätyydyttävä tilanne. Ja nyt edelleenkin ilmattaresta, jos sulla on ollut se kausi, missä on tuntunut, että asiat ei etene tai sua turhauttaa tai sulla on se fiilis, että sä haluat vaan niin kuin nakata ne hanskat siihen tiskiin, vastoinkäymisiä vastoinkäymisten perään, vaikka sä toisaalta tiedät, että siis siellä sydämessä, että tää on jotain, mikä kuuluu sulle, minkä sä haluat tehdä, mikä on oikein, mitä kohti sun sydän niin kuin nyppii sua koko ajan, kiskoo sua. Mutta että siinä saattaa olla niin hirveästi niitä vastustuksia, tai on saattanut olla niitä vastustuksia, että nyt oikeasti tekisi mieli vaan niin kuin vetää itkupotku raivarit ja luovuttaa. Niin älä ihan vielä, koska sieltä turhautumisen alta on tulossa jotain uutta. Ne uudet vallitsevat olosuhteet, missä on hirveästi potentiaalia. Ja tämä on selkeästi semmoinen level up, niin kuin, että mennään tavallaan astetta parempaan, astetta ylemmäs. Vaikuttaa totta kai myös meidän omaan henkiseen kasvuun ihan hirveästi, ja monille tämä on ihan sitä. Ja totta kai me ollaan kaikki, te olette nyt pyöritteette siellä silmiä, me ollaan totta kai kaikki halukkaita jättämään se turhautunut energia, turhautunut fiilis ja tuskastunut fiilis taakse. Mutta niin kuin sanottu, niin siellä kulissien takana tapahtuu hirveästi asioita ihan koko ajan tälläkin hetkellä, vaikka meidän silmään näyttää siltä, että mitään ei oikeasti tapahdu, ei ole tapahtunut pitkään aikaan ja mieleen saattaa hiipiä se epätoivo ja turhautuminen, että ei tämä tule erilaiseksi tästä, niin pitää luottaa siihen johdatukseen. Ja siihen, että kun, ja alleviivaan sanaa kun, ei jos, vaan kun se muutos tulee, missä muodossa tahansa, se voi tulla myös ihan vain omana inspiraationa, energian puuskana tai älynväläyksenä, joku oivallus tai aha-elämys. Kun se tulee, niin me ollaan halukkaita hyppäämään pois siitä vanhasta asemasta, missä me ollaan oltu. Ja se saattaa olla pelottavaa, vaikka me ollaan toivottu sitä muutosta ja niitä uusia olosuhteita, niin kun se hetkisten ihan oikeasti tulee, se saattaa tulla niin äkisti tai odottamattomasti tai odottamattomalla tavalla, että se sitten saattaa tuntuukin äkkiä pelottavalle, ja se on ihan normaalia. Mutta se on nyt tosi tärkeää sitten pystyä ihan oikeasti reagoimaan siihen kanssa välittömästi, silleen kettumaisesti. Sä oot vetämässä magneetin tavalla puolees uusia olosuhteita, runsautta, rakkautta, yltäkylläisyyttä, koska me ollaan hallitsijattaria. Sukupuolesta riippumatta, meissä on kaikista tämä hallitsijatar-energia olemassa, ja me ollaan tässä hallitsijatar-moodissa, meillä on kaksi hallitsijatarta täällä nyt käytännössä. Sä oot magneetti. Tiedä ja luota siihen.
vaikka saattaa tuntua, että mitään ei tapahdu. Sä oot etenemässä, sulla on siirtyminen käynnissä uuteen paikkaan. Mistäs muustakaan katsotaan tähän loppuun kuin Oracle of Mystical Moments. Mitä viestejä? Kuun loppu, kertuun loppu. Tätä vihkoa pläräsin, se jäi tänne. Toukokuun loppu 2023. Mitä viestiä mun örvelöille? Prinsessa Ruususen uni. Nyt puhutaan taas niistä unelmista ja haaveista. Sitä, mitä me ollaan luomassa, mitä me ollaan vetämässä puoleemme. Sielun matka, mielikuvituksen voima, sisäinen voima. Me kaikki tiedämme Prinsessa Ruususen tarinan, joka pisti sormensa värttinään ja vajosi syvään uneen. Tämä kortti näyttää Prinsessa Ruususen unessaan. Hänen hiuksensa orjantappuroiden lailla ympäröiden linnaa. Ajattele, jos sinun sielusi pystyy vaeltamaan, kun sinä nukut. Missä paikoissa ja mitä ihmisiä se kävisi katsomassa, missä se kävisi vierailemassa. Kuvittele, minkälaisia matkoja sinulla voisi olla. Sinun sieluasi ei ole sidottu tiettyihin paikkoihin. Se on kykenevä repimään alas muurit ja murtautumaan orjantappuroiden läpi. Niin kuin lintu, mitä Prinsessa Ruusunen lempeästi pitää kädessään. Sinun sielusi on nyt vapaa, on nyt valmis vapautettavaksi ja valmis vaeltamaan kaikissa paikoissa, mistä sinä olet unelmoinut, eli mielikuvituksen voima, jos sä pystyt kuvittelemaan sen, sä pystyt luomaan sen, sä pystyt saamaan sen. Eli anna lentää, mielikuvituksen lentää, haaveiden ja haaveilun lentää ja usko siihen, että mikään niistä ei ole sulle saavuttamaton. Jos sä ajattelet, että joku uni tai unelma on sulle liian iso, niin sit se on. Mutta jos sä ajattelet, että mikään ei ole liian vaikeasti saavutettavissa, niin sit ne ei ole. Eli muista haaveilla. Semmoinen viesti, kun loppuun, kertokaa taas fiiliksiä, mitä tää herätti. Musta on niin ihana lukea aina teidän kokemuksia. Mua pystyy seuraamaan Instagramissa ja Facebookissa ja TikTokissa. Indigo Investorot mut löytää sieltä. Ja jos sua kiinnostaa tilata multa henkilökohtainen tarot-tulkinta, niin ohjeet löytyy tuosta boksista alhaalta. Siinä on se hässäkkä, niin klikkaa se auki. Se luo lisää kohta. Siellä on paljon tekstiä, mutta oo ystävällinen, luonna ajatuksella läpi. Ja seuraavaksi me palaillaan sitten kesäkuun tulkinnan tai tulkintojen kanssa. Se on, kun kaikille elementeille tulee omat. Se on sitten ensi viikkoon, eikö niin? Joo. Mutta siihen asti pitäkää huolta. Ootte mulle kauhean rakkaita ja me nähdään taas. Moikka!